No niin, se on Iista Aale, moro. Nyt mä esittelen teille videolle tämä CF Moto U10 Highlandi Pro Apsi-malli. Elikkäs tästähän mallista löytyy sähkösäätöiset ikkunat, että sekä tämä etuikkuna on sähköisesti sääjettävä, sekä sitten nämä sivuikkunat. Molemmin puolin lähtee sähköllä auki. No takkahan meiltä löytyy avattava ikkuna ja lava on sitten sähkökipillä. Ja vakiovarusteena löytyy edestä erittäin järeä vinssi synteettisellä köydellä. Sitten meillä on järeät maastorenkaat 29 tuumaset ja niitä koristaa sitten 14 tuumaset alumiinivanteet. Ja sen lisäksi sitten vakiona löytyy takaa vetokuula. Lavahan meillä kantaa noin 500 kiloa. Sitten on avattava perälauta, missä on mittayksiköt, kantavuus 150 kiloa. Sitten on liinoille kiinnityspisteet, CF Moto omat pikakiinnityspaikat ja sittenhän täällä on 12 voltin ulosotto. Täältähän meiltä lava-alta löytyy 3-sylinterinen ja 1000-kuutioinen erittäin tehokas moottori, joka tuottaa jopa 90 hevosvoimaa. Ovethan tässä on lukittavat ja sitten lisänä vielä niin tankin korkki on myöskin lukittava. Mönkiähän on rekisteröity 3 henkilölle ja vakiovarusteisiin kuuluu sekä kuskin että sitten tämä laitemainen matkustajan penkki, niin näissä on penkin lämmitys. Tutustutaanpa sitten vähän tarkemmin ominaisuuksiin ja sisätiloihin, mitä täältä löytyy. Täältähän löytyy erittäin näyttävä 8-tuuman multimedianäyttö ja tämähän on yhteensopiva Apple CarPlay sekä sitten Android-auton kanssa. Näytön takaa päästään sitten ohjaamaan kuljettaja- ja matkustajaistuimen lämmitystä. Näytöasetuksia muuttamaan oman näköiseksi. Saa myöskin jaettua näytön. Täältä pystyy ääniasetuksia muuttamaan. Ja sekä sitten järjestelmäasetuksia, aika-asetukset ja matka-asetukset löytyy myöskin sitten monitoiminäytön takaa. Ei hätää, kaikki ei ole onneksi näytön taakse laitettu. Että täällä on erittäin paljon myöskin ihan mekaanisia nappeja ja vaihteen valitsi on tehty erittäin helpoksi. Pystyy nappia painamalla valittamaan mikä vaihe on silmässä. Sen lisäksi täältä pystyy lukot laittamaan päälle, ajotilavalitsimen mikä muoto on päällä, alamäkiavusti. Pystyy skippailemaan biisejä napeista. Sen lisäksi pystyy säätämään lämpötilaa. 3-asteinen lämpötilasäätö, on sähkökipin napit, vinssin säätö, sähköinen käsijarru, puheohjaus näytölle, jos on puhelin yhdistetty ja hätävilikut, eli erittäin kattavasti on myöskin ihan mekaanisia nappeja. Ja ratin vasemmalta puolelta meiltä löytyy erittäin haluttu uutuus, eli viiksivilikut. Siinä on myöskin lasinpyyhkiä ja lasinpesunesteen laittaminen ja töötti löytyy viiksen päästä. Sen lisäksi on helppo valita neliveto, takaveto, lukot päälle pyöräyttämällä ja valot on myöskin oman katkaisijan takana. Erittäin helppo käyttää, lyhyet pitkät valot. Ja täältä hieman ylempää meiltä löytyy sitten sähköikkuna-avaus sekä sitten ajolimiitin valitseminen, eli pystyt valitsemaan kuinka kovaa mönkiä menne. Sen lisäksihän tässä on vakiona erittäin hyvät kaiuttimet mönkiässä valmiina, eli ei tarvitse olla heti itse tuunaamassa äänentoistojärjestelmää, se on vakiona erittäin laadukas. Täältähän löytyy myöskin erittäin kätevä ominaisuus sillä, että sulla on vinssin kaukosäädi ja siinä on pitkä johto, niin sä pystyt ohjaamaan vinssiä myöskin sitten mönkiästä ulkoa. Ei tarvitse hytissä istua ja näkee mitä tapahtuu vinssillä.
Ja sisältähän löytyy myöskin jonkun verran säilytystilaa, on boksi kuski eessä sekä sitten matkustaja eessä on myöskin säilytyslokero. Sen lisäksi täällä on sitten juomatelineet matkustajalle sekä sitten kuskille. Ja edellisiin malleihin CF-moto on hakenut parannusta äänieristyksessä, eli nykypäivänä siihen on panostettu erittäinkin paljon, niin tämä koppi on nykyään hyvinkin vakiona niin äänieristetty. Nämä on nyt ennakkotilattavissa, eli tämä Apsi Pro-malli ja sittenhän näistä löytyy myöskin perustraktorimönkiä versio. Värivaihtoehtona toimii tämä punainen tai sitten vihiri. Ja tällä Apsi-mönkiällä on hintaa 22 900 ja siihen päälle vielä kasauskulut. Ja traktorimönkiä saa sitten 22 390 ja siihen myöskin sitten kasauskulut päälle. Ja nyt voin muuten sanoa, että on meinaa makkeita kamppeita.